moikkelis moi, se on nyt Oblivion tällä kertaa, joka aloittaa tämän läpipelun. Mä oisit voinut vaikka odottaa sen pari sekuntia, että pelataan Mario Galaxia. No ei, nyt aloitetaan nauhoitusta alusta, kun Oblivion on tommonen iso kikkeli. Paino sitä aata, saatana. Sä oot ottanut vittu vuosi, älä mua syytä. Mä käyn ottaa ottaa kikkelissä. Ai kun niin. Lass sensori jonnekin, mä yleilyn. Vaikka tonne. Se on vaikka nätisti siellä. Elikkä joo, me päätti aloittaa. Minä päätin aloittaa Mario Galaxia. Kuka oli se, joka ehdotti sen pelin? Sä lainasit. Rupesit lainata peli. Niin, mutta mä niinku ehdotin mikä... Oblivion sai nyt sen aikaa ainakin, että se... Sä aloit... Se on tuo, mä aloitin sen tonne. Ihan samassa kulmassa mulla, kato nytte. Ah, se on sulla noin huonosti. No. Olisiko tossa? No nyt on hyvä, nyt on hyvä. Laita sen tohon. Minkä pärsä tätä on? Ota Mario. Joo. Mutta siis niinku... Tääkin... Nyt kaikki on tässä silleen... Taasko yksi? Co-op läpipelu, kun näitähän on jo varmaan miljoonia kappaleita. Anna mulle se ohje, mä aloitan tämän. Mä otan ekan kentän. Minä aloitan tämän. Joka 100 vuosi niin komeetta ilmestyy tonne sienivaltakunnan yläpuolelle, koska sekin haluaa vetää itselle vähän sieniä, se komeetta. Kun komeetta oli niin mahtiponti se melan kokoinen, että se täytti taivaan pikkusilla... Siittiötähdillä. No vaikka niillä. Mä yritin välttää, se on tuolla vitsiä, mutta nyt mentiin siihen. Ja sitten nämä meidän sammakkosienimiehet toi ne pikkuset tähdenlennot linnaan ja niissä tuli suuri voimatähti. Joka niin, se olisi pitänyt olla hauskaa ja iloista aikaa sienivaltakunnan ihmisille. Ja niin 100 vuoden välein vietetään tähtifestivaalia. Eli toinen täysin tyhmä ja outo se festivaali, joka juuri täällä. Kakas Mario, odota sinua! Niin, mä annan sulle... Vau, se ääni näyttelee. Vau, Peach on ääni näytelty. Nyt on kikkeliä. Vau. Mut nyt lähdetään ihan real talk. Eikö vaan? Joo, real talk. Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon tätä peliä tai näitä pelejä pelannut tätä ykköstä ja kakkosta. Ja mä oon oikeesti ihan helvetin täpinoissa. Se ei näy nyt, mä oon ihan helvetin täpinoissa niitä pelinkaan. Mä oon oottanut pääsemäni pelaa tätä. Niinkun... Et mä mietin, että kyllä mä tästä haluan läpipelun tehdä, mutta miten mä sen tein. Ja sitten Oblivion sille, joo mä lainan sulle ton Galaxy. Mä sanoin, jaa, että no, herranjumala. Nyt tehdään se, nyt se tehdään. He kaikki nappuu tähtipaloja! No kaikki... Katsokaa tähtipaloja! Mutta ootas hetki pieni. Double screen! Mä nyt laitoin tän tuolta mun TV:stä päälle, mutta mä laitan vaan äänet vähän pienemmälle vaan tosta. Itse asiassa tehdään näin, vai? Vielä. Anteeksi tämä häslinki, mutta mä nyt... Pois. Joo, nyt on parempi. Nyt on parempi. Pystyy... Nyt ei lakaa vaan. Joo, toi nauhoituskuvassa, kun se sitä niinku pyörittää sitä nauhoituskuvaa, niin se sitä... Then, everything changed when the Fire Nation attacked. Lol. Kaikki myöttyi, kun tulimaan hyökkäs ja... heilautti massiivista lerssiään. Oi what? Anteeksi, tämä kuulostaa hiukan tutulta. Tää on hirveen ydinsota. Rupes käymään. Hiroshima pommitus. Holy shit. This shit be tripping balls. Mario stripping ass. Mario strippua, eiku? Ei what? Se on kaikkien kastama Bowseri. Ja taas kerran, Peach vaan siinä typeränä ämmänä seisoo siinä, kun ei vitsi yrittää paeta. Mulla on pystyssä tietenkin, eiku? Shit. Tukholman syndroomaa kärsivä. Näin, jos lähdemme nyt taas näihin lenkkeihin liittymään, niin ehkä joo. Tässä nyt näemme sitten taas vanha kunnon Bowser ja se siellä, että kuulee speechi, anna näitä tissit tai get the fuck off. Mm. Mä tykkään tästä Bowserista. Tässä alkuun. Tämä! You are fully invited! Onks noin jotain kuninkaallisia suojelijoita aika paskaa työtä tekevät, jos siitä kysyy. Multa kysytään, niin tekee huonoa työtä. Erittäin huonoa työtä.
Ei ihme, että Fish kyllä Fish kinakoa niin helposti. Ja Bowser vaan summonaa UFOn. Joka näytää vain tämän kerran. Oli se mun mielestä kakkosessa. Niin, mutta se ei käytä missään muussa kuin tässä. Voi ei! Mitä me voimme vapauttaa sienet? Spinit! Ei me voida vielä pyöriä. Mitä meidän pitää tehdä? Mitä tämä on mahdollista? Move, bitch! On ikkeä pelkoa! Tämä kaveri on jäätänyt kristallin sisään! Prinsessa on täällä tien! Täällä päin! Kaikki liian kauheaa sanoa kuvattavaksi! Joo, joo, mä tuun pelastaa sut! Mä oon kertaa nyt on, vituun ämmä. Let's go, motherfuckers! Woo! Auta minua! No enkä auta, minä tulen! Mario is on his way! Kyllä muuten UFOlla kesti käynnistyt, kun Mario ehti paikalle. Mä olisin varmaan voinut tossa seistä tunnia. Se olisi silti varmaan vasta nyt, vasta sitten kun mä menen sinne, niin... Nyt tulee joku Independence Day, kun se sinne tuhoa linnan. Vähän lasers. Robovaloja vähän. Mutta millä logiikalla, kun se laserit vetää niinku suoraan maan sisään, niin sit se saa vedettyä sit semmosen, että siinä on niinku vissiin pyöreä pohja tossa. Niin muuta, se ei pitäisi mennä vaan suoraan vaan läpi. Niin, sehän pitäisi periaatteessa aika syvälle planeetassa, silti ne saa sit semmosen mukavalta. No, miksi me kyseenalaistetaan pelilogiikkaa? Niin. Tai no katsotaan minkälainen se pohja, koska jos se on pyöreä, niin sitten I call bullshit. Jos nyt vaan nämä homot nostas sen linnan tuolla maasta. Noniin. Meinähän sitä pohjaa vai mitä? Ei kun nyt. Nähdään. Tommonen pyöree. Tai tommonen. Hacks, bullshit. Hyvin vetivät sitä maasta. Ja UFO yhtäkkiä vaan... glitchas tohon. No joo. Glitch. Ja yhtäkkiä ne on avaa... No aika nopeasti ne on avaruuteen. Taitaa olla Mushroom Kingdom aika pieni planeetan. Erittäin. Vittu toi jämmä. Nyt lähtee! No ei, kun kamehki tulee. Kyllä Peach alussa ääni näytettiin, mutta sitä ei muuta tähän ei voi tehdä ääni näytettyä. Oi. Toi! Niin, periaatteessa päästyy ihan tohon. Toi! Ja kamehki vaan kattaa taikoo itsensä pois. Ja nyt sitten tässä tämä. No niin. Siinä vaan Mario puol kuolleen. Mitäs? What the fuck am I seeing? Mitä vittua? Oi, luma. Ihan sit tuli puku. Mikä on herännyt? Leikitään! No, joo, ja muuten vaan universumi... Tuhoon partaalla ja... Tai Princess Peach kidnappatte universumi mahdollisesti tuhoon partaalla. Joo, leikitää! Helvetti, tule tänne sieltä! Homo! Leikitään piilosta! Jos nappaat kaikki meidät, kerromme missä sinä olet! Jaa! Bullshit! Kertokaa mulle nyt missä mä vittu on! Jaa, no mennään sitten ehti, ei voi muutakaan. Ei, moi pupu! Pupu! Get back here! Pupu! Bitch! I'mma kill you! Nää kontrollit kyllä tosiaan vielä vaatii mulla vähän totuttelua. Kun ei oo tottunut pelaa Natsakilla. Mene! Ota se kiinni! No nyt mä hyppäsin sen ohi. Gotcha. Perseestä kiinni. Sait minut! Ja sit tuli tähti. Minun olisi pitänyt piiloutua kraateriin. Hypä tonne alas. Itseni! Okei, se ei ollut täällä. Se ei ollut tää kohta, se oli tämä täällä. Oho! No oliks se oli tommonen, et sinne ei voinut kuolla. Noniin! Sinä! Jää kiinni! Olen nyt kiltti pupu ja jää kiinni! Tai minä suutun ja teen sinusta paistia! Kun saan sinut kiinni. Perseestä. No, perse paisti. Tommoinen tarttaa tarroa perseestä silleen vakavoista. Tottakai. Aah, olisin piilottanut piippuun. Mario eläimiin sekaintuja. Ja se tulee... täällä. No niin, moi. Tää, olisiko ennätysaika tän kaa?
tullut ennätysaikaa, mutta jäi vähän kiinni. Nyt syödään jänistä. En saa, en syödä. Jee, sä et meidät kaikki. Ehkä voit auttaa äitiä. Poof, matapaka. Magic. No niin. Anteeksi, että toimin sinut tänne niin nopeasti. Meidän pitäisi kertoa, missä olet. Joo, eli meidän pitää mennä taivahalle. Olet taivaassa? Onks mä kuollut? Äiti odottaa ylhäällä. Sinun on parasta totella häntä. Joo! Kauhea pimp. Woo! Vähän spin. Oh, mä rakastan tätä. Mä oikeesti pyörin tässä vaan. Mä voisin pyörittää seuraavan vahdin. No joo, mennään tähän. Paras Nintendo-hahmo about ikinä, ehkä. Tai ainakin... Zero Suit Samuksella ei oo mitään verrattuna Rosalinaan. No niin, nyt me spoilattiin sen nimikin kaikille. No niin, minä olen katsonut sinua täältä. Tämä on portti tahti taivaalle. Minun nimeni on Rosalina. Katson vartioin kosmosta. Ja pelastaksesi valittusi, sinua tarvitset voiman matkustaa avaruuden läpi. Lume! Mä pystyn antamaan sinulle tämän voiman. Annan hänet sinun hoiviisi, ei toisinpäin. Ja vähän kiilto nyrkkii. Nyt voidaan pyöriä! Yes! Onnettomuus on osunut meihin ja Lumaan kanssa pystyt pelastamaan suurtähdet. Loistakoon tähdet ylläsi. Teleporting skills. Joo, mä teleportan mutkiin. Mata vaikka. Ei kun kato, meidän pitää pelastaa. Meidän pitää tehdä kaikki työ. Mitäs sinä? Heilata sauvaa. Rikkoutuvan näköisen. Voit jopa stunnata vihollisia. Elikkä toisin sanoen leksi heilahtoa. Munaheilutusta. Tässä on meillä laukeamistähti. Täällä me lähdetään nyt sitten liikkeelle, joten eiköhän tehdä long jumpi siihen ja hei, otetaan vähän sauvaa. Tää on tutorialitaso, eikö ole? On tutorialitaso. Joo. Elikkä meteoriitti pisti palasiksi ton meidän laukeamistähden ja meidän täytyy nyt kerätä ne palaat siihen. Niitä on 5. Näitä tulee tämmösiä tehtäviä aina silloin tälle. Meillä oli... Vissiin me vähän keskusteltiin jo, että miten me tää silloin kun... Mä pelaan tätä varmaan jonkun verran iteeksen kanssa, mutta sitten kun Oblivion on paikalla, niin me vaihdetaan aina niin kuin about kentän pakin. Eikö soittaisiko sille, että 2 tähteä vaihdetaan joku, sille, joo, vaihdetaan, jos on saanut kettyä 2 tähteä tai kuolee? Riippuu, että jos kuolee, niin vaihtuu, tai sitten jos tulee 2 tähteä, niin putkee. Se riippuu, niin kuin, miten nähän vaikeutuu tää peli ihan helvetin nopeasti kyllä kans. Mä en tiedä tuleeko tästä ihan 100%, että tässä kerätään ihan kaikki tähän, mutta voisi tähätä melkein siihen. Vaikka se onkin vaikee. Ja sitten jos kysytään, että no niin, että vedetkö sä sitten tämän Luigi-versioon, niin ei. Ei vedetä Luigiassa. Koska se on melkein sama peli, mutta se on vaan Luigilla, niin se menee niin. Väliä hyi helvetti, älä ole saatana. Raskaa minut saatana. Oliko tästä piti tappaa kaikki viholliset vai pitikö vaan muu? No piti paskin tappaa kaikki paskat. Homo! Hyppäsin sen päälle, mutta se ei kuollu. Toistunnaan nyt. Ai jaa, se olikin tommonen. Mä en tiedykään. Annostan Starbitteen kanssa. Niin joo, tässä on tää motion control kuitenkin. Tässäkin on se co-op-modi, että toinen... Se on paska. Joo, se on paska. Siinä toi kaveri vaan kerää niitä tähtipaloja ja... Joo, meidän pitää siis tappaa... Meidän pitää löytää joku vihollinen, jolla on avain. Ja meidän pitää tappaa kaikki, mutta niin... Tuolla! Tää on peruskuuma, se on, siitä saa. No niin. Siis niin. Mistä me puhuttiin? Tätä sarjan loppuun. Niin, kerätään kaikki tähdet tähätään saada. Ja sitten sen jälkeen tietenkin Mario Galaxy 2 niin kuin tullut seppiä sen jälkeen. Aika. Niin sitten kun on saatu tää täydellisesti läpi, niin sitten tähän 2. On sulla se taimut, mä on, mulla on 2 itselleni omassa tallessa, niin mä voin. Mähän sanoin vissiin Reima Originsissakin siitä. Joo, niin sanoin. Siinä lopussa. No niin, elikkä meidän pitää taas vapauttaa yksi tommonen tähtiläinen Luma. Joo, kolikosta saa helaa. Ihan perus shittiä. Muistakaa lapset, ottakaa kolikoita. Moi!
Mä topoon sut! Oho, no, se ei toimi! Tässä pinnalla. Ei! Mä tallon sen! Ai saatana. Sun pitäis... Okei, mun on pakko. Melasta tulla. Melauttaa sitä. Melasta! Tää on vähän melasta päähänsä, saatana. Vähän meloa heilauttaa, niin kaikki tiet aukeaa. Ai vaan. Kyllä. Etkö tiennyt? Mela on kaiken alku ja mela on vaan niin mahtava asia. Siksihän meillä on Desukonissakin Melakon meitti. Niin onkin. Se on pakas meitti. Se tulee ole pakas meitti ikinä. Niin tulee ikinä. Ihan paras. Siitä sitten lähempänä, en mä tiedä tuleeko tää ennen Desua vai sen jälkeen tää video, mutta jos tulee ennen Desua, niin siitä sitten asiaa myöhemmin. Siellä on suur tähti, meidän pitää nyt sitten vapauttaa se. Ne voimistaa tota... Jes, mitä toi on? Toi on joku supermasiina. Imee siitä voimaa, niin tota... Noi, napit! Joo! Ai saatana, mä olen hyvä tässä. Mä oon syssynyt jo enemmän kuin mitä mun oikeesti pitäis. Okei, yksi... Kaksi... Moi kumpa... Kolme... Moi sullekin... Neljä... Mitä?! Mä en varmaan astunut siihen kahdesti. Sitten... Nämä... Joo joo! Joo hiljaa! Ne pois sinäkin kumpa siitä haista posko! Minä olen palannut Marioita ennenkin. Jätään galakseja. Sieltä sitten tähti vaan vappaaksi ja... Äkkiä kun sä itseasiassa saa tehot takaisin. Mitäs tää sanoo? Kiitos, nyt palastas sun tähti! Let's grab this shit! No me napattiin sitten tää suu tähti täältä välistä, että ei huono, ei huono. Ette tuoda. Mulla on vähän semmonen fiilis. Tässä on mennyt jo kohta sen verran aikaa, että tota... Me on varmaan pakko pistää eka jakso puhki, että me päästään eteenpäin, mutta tähän kyllä lähtee aika nopeasti käyntiin nyt kun tää alkuhössäkö tästä. Että kato, tää jakso päättyy varmaan nyt tämän alkuhössäkö perseilyyn. Ja sitten lähdetään jatkaa tota eteenpäin. Sitten, mutta niinku nyt katsotaan mitä tästä tullaan. Se on siistiä, kun mitä enemmän tähtiä tuo, tää musiikki tulee aktiivisemmaksi. Joo, semmoseksi hienommaksi ja hienommaksi. Niin. Siis mun suosikki, mullahan oli se aikoinaan kun minä niitä top 7 tein, niin mulla oli se ensimmäinen oli se top 7 parhaat tai tunteikkaammat pelimusiikit, niin tää oli tää Rosaliinan tota Kometta Observatorio niin kuin siinä listassa oli niin kuin siellä aika alkupäässä, mutta kuitenkin saatiin nyt sitten Grand Staria, saatiin ihan kolikoita ja... Monta lähtee meillä nyt pitäisi saada tässä pelissä saada? 150. On se varmaan enemmänkin, mutta me ollaan nyt löydetty uusi galaksikin tässä, mutta siitä sitten lisää taas. Tämä on valaistu tämä ydin nyt sitten uudestaan ja kiiluu vähän huonosti, about luokka kutosen tähti, mutta... Pikkulumat nyt selvinnee. No vaan kun palastit... Kiitos kun palastit tämän suurtähden, että nämä tähti-ihmiset ovat minun perhettä, niin ne on mulle niin tärkeitä. Tervetuloa Kometta Observatorioon, tämä on minun kotini ja myös Lumien koti. Me matkustetaan tähtitaivainen halki. Me mennään noin 100 vuoden välein tästä ohi, mutta tota... Yhtäkkiä pysähdyttiin tämän planeetan eessä. Outo voima oli kiinnittynyt meidän alukseen ja veti starbitit ja voimatähdet meiltä. Että meidän alus nyt sitten jäi tähän hypernaatiotilaan ja jäätiin tänne. Ja tämä hintti, joka vei sun valittus, niin vei nämä voimatähet ja keksi voiman matkustaa universumin halki. No, minulla on pyyntö. Mä observatorio käyttää tähtivoimaa. Matkustaaksemme avaruuden halkia. Pitäis löytää domeista noita galakseja, mistä saadaan tähtiä tämän paikan voimistamiseen, niin mennään terassille. Joo, mennään terassille ja yritän löytää voimaa. Mennään terassille juomaan. Bla. Terassikausi avattu! Jos me teemme tämän, niin voimme palauttaa tämän Kometta Observatorion kyvyn lentää kuin avaruusalus. Me vetää ihan jumppalettia. No niin, taivutus. 1, 2, 3, 4. Sitten voimme ehkä mennä Vakkainen perään. Joo, kiitos tästä tiedosta. Olemme erittäin kiinnostuneita. Eka tallennus. Ensimmäinen tallennus. Vai olemme tallennettu aikaisemmin? Kai. Tämän. Mutta
ensi jaksossa menemme tuonne terassille. Toivottavasti nyt sitten tätäkin läpipeluuta tulette nauttimaan. Minä ainakin haluan tätä nauttia oikein paljon ja minä haluan pelata tätä teille. Jos te ette tykkää, niin haistakaa posta. Mutta tuota, ensi jaksossa terassi. Lähdetään metsästää voimatähtiä. Ja ryppäämään. Koska terassikausi on avattu. Sun morjens. Moro.